Niin, nyt se radiomajakka antaa sulle signaali, nyt se aktivoitu. Joo, Pori Helsinki. Jep, 14 nautikoa mailiin ja nuolihan näyttää nyt sinne majakan suuntaan. Perinteisempää navigointia. Jep. Mutta ota tosta sä voit virittää nyt -800. Onks pyöritään? Miinus down. Niin on. Mitä se oli? 800. No ei sit vede ja päästä irti sit nupista. Se aktivoit sen. Kyllä, siinä se on. Ei päällä päin. Aivan voi tehdä sen. Heti. Joo, elikkä vaan tyk tyk, Joo. niin siinä se on. Vertical speed. -800. Elikkä nyt se lähtee tulee alaspäin 800 jalkaa minuutissa. Joo. Noin. Se hakeutuu sinne. Nyt sä voit painaa punaista nappulaa joystickista. Niin sä näet, että sä otit sen autopilotin veksi, mutta tää profiili pysyy nyt samana. Sun pitää nyt vaan ylläpitää sitä, koska kukaan ei hienosäädä sua. Joo. Sulla ei ole enää tavoitekorkeutta. Sä vaan tuut tasaisesti alaspäin koko ajan 800 Joo. jalkaa minuutissa. Joo. Niin. On vaikea huomata. Alright, mut lähde kääntää nyt vasemmalle 20 Joo. asteen kääntökulmalla. Joo. Kello 10 ja seuraava 20. Noin, siinä se on. Okei, Mm-hmm. mitä sä tekisit seuraavaksi? Sä ajattelet navigointiin. Niin. Mä haluaisin nähdä jotain. Mitä sä tekisit seuraavaksi, jos sä ajattelet navigointiin? Mikäs se ruutu voisi olla nyt olennainen tätä varten? Miksi sä laitat sen vormajakan aktiiviseksi? Että päästäis takas kentälle. Niin. Mm-hmm. Tuleeko apuja takapenkiltä? No missä on sun navigointiruutu? No siellä. Siis tonne pitäis päästä. No sinnehän me halutaan. Sitä haettiin. Kyllä Joo. vaan. Siellä on muitakin. Siellä on edelleen se koodi. Takapenkki ei sano vielä mitään liittyen siihen. Helsinki. No HK on Helsinki. No mites se F? No olisiko se Ari ehdottanut? Mitä se estutti? Euroopan Field. European Field. Field. Niin. Kenttä. Tai Mikä olisi se? Teillä on Europe. Se on E. Ja teillä on HK kaupunki. Mm-hmm. Mikä se olisi se looginen F siinä? No totta kai. Laita tohon ark. Niin silloin sä saat sen etusektori näkymän tohon noin. Nyt vähennä se zoomi 20. Niin sä näet tarkemmin nyt tää lähietäisyydet. Sä näet, että tästä alkaa sun finaali. Suora linja kohti kotia. Et ajattele, että tossa sun auto, nyt sä haluat körötellä tonne. Joo. Sä voit painaa tosta landing system. Palataan siihen kohta, mutta on nyt se tarkkuuslähestymisjärjestelmä. Se nimittäin kertoo tuo parilla timantilla, että oot sä liukupolulla ja toi kertoo, oot sä kitotien linjalla. Joo. Mä vähennän tuota sun nopeusta tässä. Mut kun sun nopeus vähenee, niin meidän pitäisi alkaa funtsia laippoja. Nostovoimaa. Sitä ei tarvitse arvuutella. Tässä se nimittäin lukee, että kun sun nopeus on 230 notsia tai sen alapuolella, sä voit laittaa 1. Niin mikä on sun nopeus tällä? Tällä hetkellä on 2.20. Flaps 1, speed is checked. Sä voit ennakoida, seuraava laippa on 2, niin sä näet siitäkin, milloin sä voit laittaa sen. Niin nyt katot, toi timantti on tossa. Joo. Sä oot liukupolulla. Nyt sun pitää tulla 800 jalkaa minuutissa alaspäin, niin sä pysyt sillä 3 asteen liuussa. Joo. Ja sehän vie sut nätisti laskuun, jos sä ylläpidät sitä 800 jalkaa minuutissa alaspäin. Joo. Niin pomppaa se 8. Jep, se riitti. Hyvä. Pidä siinä. Se on ihan vuonna toi 10, 8, 90. Mutta jos me katsotaan big picture, siinä se Tuusulan järvi, että siinä on se sun kiitotie 22. Laita toi zoomi 10, saat vieläkin tarkemman kuvan siihen, mihin sun nokkaa on osoittamassa. Ja nyt mehän ei seurata tuota radiomajakkaa, niin mä otan sen pois. Kun se radiomajakka löytyy tuolta, se ei kerro sulle mitään tosta kiitotielinjasta. Niin kato, nyt toi timantti tulee tuolta. Joo. Se kertoo, että sun kiitotien linja on ihan vähän sun koneen oikealla puolella, mutta ei paljon. Että toi on nyt sitä hieno säätö.
niin odota vaan. Se nimittäin lähestyy siinä. Joo. Mutta sä näet, että sun koneen nokka on menossa tiestä oikealle, niin sun pitää nyt ennakoida sitä konetta vasemmalle. Koska muuten se timantti menee tonne toiselle puolelle. Niin laita nokka Joo. tohon tielle nyt. Sinne vaan. Nyt tulee hyvä ennakointi. Ollaan siis Kiitatien linjalla about nyt. Joo. Oikeastaan. Ja kato, kun sä hienosti ennakoit sen. Joo. Niin nyt sun pitäisi vaan ylläpitää tota Joo. tilaa. Mitäs se seuraava laippa? No, se oli 2. Joo. Eli Onko se oli mahdollinen? 200. No, siellä joo, me ollaan jo vähän alle. Kyllä, 200. flaps 2, speed is checked. Nyt sä voit painaa automaattijarrutuksen tosta mediumille. Ja vedä pyörät alas. Joo. Noin. Eikö tää nyt sit jarruttaa sun pyöriä automaattisesti? Sun ei tarvi manuaalisesti jarruttaa Joo. sen varpailla. Okei. Okay. Ja tossahan me halutaan 3 vihreitä, Joo. jotta ne fillarit on tullut alas. Ja lukittu ne paikoille. Nyt sä käänsit oikealle ja se oli väärä suunta. Huomasin. Joo. Laitetaan noin pilvet pois, emme niitä jaksa enää katua. Selkeä. Eikö se ole kiva nappula? Mm-hmm. Mä laitan sulle laippa 3 täältä. Joo. Sä voit kuitenkin aktivoida täältä spoilerit. Ylös, eteen, pieni liikenne. Saat ne spoilerit automaattisesti ylös laskuhetkellä. Ensi kerralla tullaan sitten yöllä olisi. Joo, täällä voi valita ihan. Mm-hmm. Se on mahdollista. Laskeutumista nyt sit sen verran, Mm-hmm. että jos sä pystyt tulemaan tasaisesti alaspäin niin kuin nyt tuut, niin siihen loppuun sulle jää vaan, että sä fleeraat sitä nokkaa ylöspäin 5 asteeseen. 5 asteeseen. Tossa on se 5 astetta. Joo. Ja se on taas ihan vähäeleinen, että sä pumppaat sitä nokkaa ylöspäin vähän, että sä tuut takafillareilla laskuun. Mut nyt sä näet, että sun linja alkaa mennä oikealta ohi. Eikä sä et Kiitatien linjalla nyt, mutta sun nokka menee oikealle. Aivan. Vasen, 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 vasen. Ja nyt kun sä meet liikaa oikealle, niin se timantti karkaa tonne. Niin meidän pitäisi päästä vasemmalle. 2000, eli se radiokorkeus näkyy tuolla, eikä etäisyys Joo. maahan. Niin 2000 Airbusissa laukaisee landing checklistin. Pystyt sä hoitaa viimeisen tehtävän landing checklistissa? Eli flaps full. Yes. Mut tarkistitko nopeuden? No Ja ei, se oli mutta reippaasti, reippaasti sen alapuolella. Kaikki kunnossa. Hyvä, käsi on valmiina kaasulla. Noin. Et sehän sanoo sitten 100, eli väärä suunta. Sitten tulee 50, 40, 30, 20 ja siihen loppuu se Airbus sit sanoo retard. Joo, eli se oli 5 astetta nokka ylös. Joo. Mut sä oot menossa kohti terminaalia tällä Joo. hetkellä. Se kertoo toi timantti, nyt sä oot Joo, melko se kaukana. Nyt sä tyypillinen pilottianalyysi Kiitotiestä kenoviiva. Mm-hmm. No nyt sun nokka sit kääntyy oikealla aika paljon, että sun pitää ennakoida sitä vasemmalle, että sä menet oikealta ohi. Miltä näyttää linja Kiitotielle? Sä näet sen tuollakin, että se Joo, on se sun on oikealla puolella. Traffic. Tää on se törmäysvaroitusjärjestelmä, että se varoitti tosta toisesta koneesta. Joo. 500. Vasen. Vieläkö vasenta vaan? Puppa, vasen. 400. Sä näet papivalot, sä oot korkealla, ei haittaa. Oikein. Siinä on Kiitotie vaikka kuinka paljon. Ja pieni vasen. Yritä vaan stabilisoida. Pieni vasen. No, toi ihan profiili. Vasen, pumppaa vasen. Noin, nyt ota kaasu taaksepäin. Ja pieni oikea stabilisoi. Ja nyt olla pumppaa nokkaa ylös. 5 astetta. 40, 30, Suorista vasen. 20, retard, 10. Noin, meni vähän yli 5, meni jo yli 5. Sen takia se lähti leijuu. Vähän ollut. Ai, siinä se on. Läpät ylös. Kaasu taakse. Ja oikea jalka syvyyssuunnassa. Älä koske joystickia maassa. Joo, oikealla on Kiitotie. Keskilinja. Ja sit siihen suoristus. Jee. Paljon helpompaa kuin kurikkoneella. Eikö se? Just niin.
Hyvä. Yes. Ja nythän me nähdään, kun mulla on tässä keskilinja, niin toi on keskellä. Joo. Niin sanottu localizer. Mutta Jep. jos sä laittaisit autopilotin ja sitten on approach modin päälle, niin silloinhan se voisi tehdä sen automaattilaskeutumisenkin. Kyllä. Hienoa. Jep. Piece of Kiitoksia. cake. Annetaan Kyllä. peukut kameralle. Jep.